kansa, jolla ei ole jotakin yhtä yhteistä uskoa, tuhoutuu. Siis tämä kaikki puhe uskonnonvapaudesta, sehän on ihan täyttä hömppää. Että se, että meillä nyt on ollut tämmöinen nimellinen uskonnonvapaus ja että siitä ei ole seurannut mitään ongelmia, niin sehän perustuu vaan siihen, että täällä on ollut toistaiseksi näitä suomalaisia, uskovaisia, erilaisia kristillisiä lahkoja ja ne eivät ole sitten ristiriidassa Suomen lain kanssa, koska ne ovat nousseet samasta juuresta, siis nämä uskonnot tai lahkot ja sitten Suomen laki, että meillä on tietty käsitys meillä suomalaisilla oikeasta ja väärästä ja se heijastuu sitten sekä lakiin että näihin uskontoihin. Ja vasta sitten, kun tänne tulee jotakin vierasrotuisia ihmisiä, kokonaisia kansoja, joilla on oma vankka käsityksensä siitä, miten ihmisten pitäisi elää, niin silloin syntyy ristiriitoja ja näitä vieraita uskontoja voidaan sallia vaan ihan tämmöisenä kuohittuina versioina sitten, että joudutaan puuttumaan semmoisiin ihan, eikö se nyt ole esimerkiksi juutalaisuuden kriteeri suorastaan, että ei voi olla juutalainen, jos ei ole ympärileikattu. Ja kuinka meillä voi olla sitten semmoista liudennettua juutalaisuutta, jossa kajotaan näin keskeiseen asiaan, että Suomen laki nyt kieltää vaan tämän ympärileikkaamisen ja ilman päteviä lääketieteellisiä syitä ja sen takia juutalaiset olisi luovuttava tästä ihan keskeisimmästä asiasta, mikä erottaa heidät sitten muista kansoista. Siis tämä juutalainen usko, sehän on, se on hyvä esimerkki juuri tästä oikeastaan, mistä uskonnossa pohjimmiltaan on kysymys, että siinä uskotaan, kansa uskoo itseensä. Se Jumala on oikeastaan se kansa. Ja siis uskontohan on syntynyt siitä, se on evoluution tuotetta, että se jollakin tavalla, se mieli on siinä, että se vahvistaa sitä yhteisöä vihamielistä ulkomaailmaa vastaan. Ja vanhassa testamentissahan varoitellaan siitä, että kansa ei saisi langeta nyt sitten siihen johonkin harhaoppiin, että alettaisiin palvoa vieraiden kansojen jumalia, eli näitä vieraita kansoja. Eihän sellainen rakenna mitään sitten sen oman kansan keskuudessa, vaan se on taikauskoa, mihinkä nyt suomalaisetkin ovat langenneet. Meillä on vallalla tämmöinen kristillinen sionismi, jossa nimenomaan palvotaan vierasta kansaa ja taikauskoisesti kuvitellaan, että tätä kautta jotenkin Suomikin pelastuisi. Ja on unohdettu tämä viisaus, että Jumala auttaa sitä, joka auttaa itseään, että ei meillä suomalaisilla ole muuta mahdollisuutta kuin palvoa tätä omaa kansaamme, jos me haluamme säilyä kansana. Ja että se on se meidän jumaluutemme. Mehän ei tiedetä esimerkiksi Abrahamista, että hänen rodustaan, että nyt hän on tietenkin mahdollista, kun silloin aikaisempina vuosituhansina, kun ei kai ole mahdollista, että täällä Pohjolassa olisi kukaan voinut asua jääkauden aikana. Täällä oli pari kilometriä jäätä maan päällä, että ei täällä ollut minkäänlaista elämää ja kuinka mikään tämmöinen traditio sieltä jääkautta edeltävältä ajalta olisi voinut sitten jatkua. Sitä on vaikea uskoa, että voisi kuvitella, että tämä kaikki meidän kulttuuri on nyt noin ehkä 10 000 tai parikymmentä tuhatta vuotta vanhaa ja se on siellä syntynyt silloin
ehkä jääkauden aikana siellä etelässä, missä meidänkin esi-isämme elivät. Ehkä se oli joku suomalaisten, tai kuitenkin no, valkoisen rodun edustaja, joka pisti ensimmäisen lapionpiston jossakin Egyptissä sille tontille, mihin alettiin sitten pystyttää ensimmäistä pyramidia. Näinhän on tapahtunut. Se on, että kansat ovat vaeltaneet koko ajan sitä mukaan, kun jää on sulanut ja elämä täällä Pohjolassa on tullut mahdolliseksi, niin on vaellettu pohjoiseen ja valkoiset kansat on tullut sitten tänne Peräpohjolaan, jossa on ollut heille miellyttävämpi ilmasto ja sitten samoin ehkä Afrikasta on tultu sitten pohjoisemmaksi taas, kun on ollut jo lämpimämpää jossain Lähi-idässäkin esimerkiksi. Ja näin tämä kehitys on kulkenut ja se tuntuu hullulta, kun nyt joku valopää on esittänyt että, ja puolustellut näitä, kun meille tulee Lähi-idästä nyt näitä turvapaikanhakijoita, että ne olisi jotenkin hienompaa ja parempaa väkeä, että nehän ovat keksineet kirjoitustaidon ja mitäs me ollaan keksitty, joku mämmi. Siis hän ei nyt ymmärrä sitä, että kansat on todellakin vaeltaneet ja ketkä keksivät kirjoitustaidon, niin ne ei ehkä nyt kuitenkaan olleet sitten näitä nykyisten lähi-itäläisten esi-isiä. Tässä on semmoista jatkuvuutta, että näin voisi kuvitella, että kun koko ajan tapahtuu tätä, että tämä tummuu ja tummuu tämä väki etelästä pohjoiseen, että tätä on tapahtunut aikaisemminkin ja se valkoisuuden raja on ollut joskus siellä hyvin, hyvin etelässä ja en tiedä sitten, olisiko joku Abraham vielä voinut olla ihan valkoinen ja sitten vanha testamentti ihan kertoo näistä rotusekoituksesta, joka ei ollut Jumalalle mieleen. Se ei vahvista kansaa. Jumala on jonkinlainen symboli tälle kansalle, tai että Jumala ei tykkää semmoisesta, mikä ei ole hyväksi kansalle. Rotusekoitus nimenomaan ei ole, että se tuhoaa sen. Ja tämä on se ehkä se juutalaisten tragedia, ja mistä voi ajatella, että Jumala on heitä rangaissut, mutta ei tarvitse tätä Jumala-hypoteesia. Voidaan ajatella, että se on luonnonlaki, että kansa, joka sekoittuu, se tuhoutuu ja se kohtalo, se voi sitten myöhemmin yrittää jotenkin epätoisesti pitää yllä tätä tämmöistä veriyhteyttä, jota ei enää ole. Siis tämmöisenä sekakansana. Eihän juutalaiset ole mikään puhdas rotu, vaan he ovat sekakansaa sieltä. Muinaisilta ajoilta on jo tämä rotusekoitus tapahtunut ja että se on nyt vaan tämmöinen verkosto lähinnä, se juutalaisuus. Ei se ole mikään rotu. Ja juutalaiset on saanut paljon kärsiä juuri tämän takia, että ovat rikkoneet tätä lakia vastaan, tätä tehneet syntiä verta vastaan ja voidaan ajatella, että Jeesus oli tällainen viimeinen, joka yritti vielä pelastaa jotakin ja hänen sanomaansa ei haluttu kuulla ja nämä sen ajan suvakit, jotka kumarsivat Roomaa ja pyrkivät tekemään itsensä tykö näille roomalaisille hallitsijoille, niin he sitten tilasivat tämän telotuksen Pilatukselta. Aivan samoin kuin nykyään nämä suomalainen poliittinen eliitti hakee oikeutusta tekemisille jostain Brysselistä tuhotakseen tämän kansan. Ja aivan samoin kuin silloin 2000 vuotta sitten sen ajan suvakit ja nämä tämmöiset roomalaisten nuoleskelijat niin huusivat, että tulkoon hänen verensä meidän ja meidän lastemme päälle, niin nyt nämä nauravat yhtä pilkallisesti meille nämä tämän päivän suvakit,
voisivat sanoa tämän saman sitten, että tulkoon teidän maahanmuuttokriitikoiden veri meidän ja meidän lastemme päälle. Ja varmasti se tulee, jos tämä taistelu hävitään, niin kuin nyt vähän sitä näyttää, että Suomi tulee hukkumaan tähän ja suomalaisuus tähän rotusekoitukseen. Ja ainoa mahdollisuus on sitten joku tämmöinen katkera diaspora, jos suomalaisilla nyt on sitten tämmöistä, tuskin on, halua enää pitää minkäänlaista yhteyttä. Suomalaisissa yleensä sulautuu niihin isäntäkansoihin ja sekoittuvat, että en tiedä mistä tämä tulee, tämä juutalaisilla tämä, että he tarrautuvat vielä sittenkin, kun he eivät enää ole. Ei ole oikeastaan mitään vaadittavaa, niin he kuitenkin vaadivat tätä. No sen ei tarvitse olla rotu, se on vaan joskus syntynyt tämmöinen mafia ehkä sitten, että ei siinä kysellä sen rotupuhtauden perään. Kuka tahansa periaatteessa voi liittyä tähän porukkaan ja tulla juutalaiseksi. Ja meillä on nyt näitä ihan kotoperäisiä juutalaisia jo Suomessa paljon. No mä oon puhunut näistä ennenkin, toivottavasti mä en väsytä yleisöäni, mutta kun tässä nyt on pyydetty muuta video, mä ajattelin, että täytyy olla sosiaalinen ja vähän vuorovaikutteinen ja mä nyt yritän taas vääntää. Onhan tässä se puoli toisaalta, että näitä mun aikaisempia videoita on katsottu ihan vaan pari sataa kertaa, ehkä jotakin, missä mä esimerkiksi oon puhunut näistä uskon asioista, että nyt se tämän videon kautta ehkä saavuttaa laajemman yleisön, kun vasta hiljattain nämä mun kanavani on löydetty. Meillä on, niin tämähän on sitten toinen tämmöinen, mikä olisi voinut vahvistaa Suomen kansaa, on tämä työväenliike. Ja siinä kävi nyt vähän samalla tavalla, että niin kuin tämä kristillisyyskin, joka aikoinaan tuki tätä, siis tämä kristilliset herätysliikkeet, tätä kansallista heräämistä ja Suomen itsenäistymistä, niin nykyään se ei enää toimi sillä tavalla, koska on syntynyt tämmöinen Israelin valtio ja on harhauduttu sitten palvomaankin tätä vierasta valtakuntaa. Ja työväenliikekin alun perin, se oli suomalaisista oli työväkeä, hyvin suuri osa. Ja mä oon aina suhtautunut myönteisesti siihen, että työväenoloja parannetaan. Mutta sitten syntyi tämmöinen marxilainen hullutus, se solutti tämän työväenliikkeen ja sosiaalidemokraattista puolueestahan tuli marxilainen silloin Forssan puoluekokouksessa 1903 ja sen jälkeen alkoi sitten tämmöinen siis tässä on nyt kyse tämmöisestä messianismista, siis tämä Jeesuksen oppi, sehän oli justiin tälle tämmöiselle messianismille vastakkainen, että kun Jeesuksen suuhun on pistetty tämmöiset sanat, että minä olen tie, totuus ja elämä, niin voisi leikitellä nyt ajatuksella, että siinä on käännösvirhe, että se olikin, että hän sanoikin, että minä on tie, totuus ja elämä. Siis tarkoitti tällä minällä jotakin tämmöistä varsinaista minuutta, että ihmisen täytyisi löytää se todellinen minänsä, joka on jotakin muuta kuin tämä empiirinen minä ja tämä erilaisten halujen orjana oleva minä. Mutta nyt tämä Jeesuksen oppi on juutalaistettu sillä tavalla. Mä näen, että juutalaisuus on tämmöistä puhdasta materialismia ja että heidän mahdolliset tämmöiset taivaskuvitelmatkin ovat materialistisia, että se uusi Jerusalem, se on joku semmoinen jättiläismäinen tavaratalo, hyvin valaistu. Että se edustaa kaikkea sitä, mitä täällä jo on maan päälläkin edustettuna, mutta vielä kirkkaammin sitten, että se on vaan, että kun
meillä täällä menee hyvin materiaalisesti, niin siellä juutalaisen taivaassa sitten menisi vielä paremmin materiaalisesti. Mutta tämä toinen näkemys, ehkä mitä Jeesus edusti, että on tämmöinen dualismi, että on materia ja sitten henki, ja että tämä materia jarruttaa sitten tätä ihmisen henkisen olemuksen esiintuloa ja tämän varsinaisen minän esiintuloa. Ja Jeesus ei mielestään uhrannut itseään ehkä kenenkään puolesta, vaan hän antoi esimerkin siitä, kuinka muutkin voivat elää ja etsiä tätä korkeampaa minäänsä. Se on vaikeaa, että liha on heikko, vaikka henki on altis ja tapahtuu lankeamisia. Ja eikä ole tarkoitus tällä videolla tuomita ihmisiä, jotka lankee, mutta minusta on onnetonta, jos ihmisille ei ole edes tämmöistä tietoisuutta tai jonkinlaista epämääräistä syyllisyyden tunnetta niistä lankeamisista, että se silloin on poikettu siitä kirkkauden tieltä. Tämmöinen ajatus on ehkä monille hyvin vieras, että voisiko sitä nyt kutsua sitten juutalaisuudeksi, mutta mä katson, että on tämmöinen hyvin pitkä traditio jo ennen Jeesusta. Mähän olen usein siteerannut tätä Augustinuksen tämmöistä katkelmaa. Hänhän kai sitten myöhemmin luopui tästä opista, kai sen takia sitten, että sai hyvän viran, että kirkkohan julisti kaikki tämmöiset varhaiskristityt harhaoppisiksi, tämmöiset nähdäkseni Jeesuksen seuraajat, että ne oli jotain gnostilaisia. Tai tämähän voidaan ymmärtää hyvin monella tavalla, tämä gnostilaisuus, mutta myös näitä on sanottu gnostilaisiksi, näitä kilvoittelijoita, jolloin tämmöinen dualistinen käsitys olemisestaan. Ja siis tämä on nyt tämä, minkä kai sitten Augustinus myöhemmin kielsi. Näinhän on kirjoittanut, että sitä, mitä nykyään kutsutaan kristinuskoksi, oli jo muinaisina aikoina ja aivan ihmissuvun alusta saakka. Vasta kun Kristus tuli lihaksi, alettiin tuota todellista uskontoa, joka jo oli olemassa, kutsua kristilliseksi. Siis mä haluan nyt tällä videolla sovitella jotenkin tämmöistä ristiriitaa, jota ei ehkä olekaan, siis tämän kristillisyyden ja pakana, niin sanottujen pakana uskontojen tai pakanallisten filosofioiden välillä, että voidaanhan ajatella, että Jeesuksen oppi oli oikeastaan platonismia, ja tämähän oli tämä Jeesuksen maat hellenisoitu jo ehkä 300 vuotta ennen Jeesuksen syntymää, ja siellä vaikutti tämmöinen ehkä sitten mahdollisesti juutalaisuudelle täysin vieras henki, taikka sitten juutalaisuuden sisällä oli eri suuntia, jotka sitten, ja vallan sai sitten tämmöinen joku ehkä farisealaisuus, tai no mä en halua tässä esiintyä minä historioitsijana eikä teologina, mutta kuitenkin voi kuvitella, että Jeesus olisi osa tämmöistä jatkumoa, siis ehkä tuhansia vuosia jo ennen hänen syntymistään on eri muodoissa ollut tämä dualistinen ajatus esillä, ja tämmöinen, että ihminen voi kehittyä. Siis sehän on nyt tälle, sanoisinko, juutalaiselle kristillisyydelle vieras. Mä luulen, että moni ihminen, joka pitää itsensä jotenkin epämääräisesti kristittynä, niin kuitenkin jos he joutuvat kuuntelemaan jotain uskon tunnustusta, niin siinä tulee sitten se epäusko, että onko tämä nyt, mistä se uskon tunnustus tulee, voiko se tulla tästä Jeesuksen sanomasta tai elämäntyöstä, onko se jotakin ihan vaan kirkonmiesten keksintöä, ja
tällä on nyt sitten peitetty se suuri traditio, mitä ehkä Jeesuskin edusti. Ja mä haluaisin sovitella tavallaan tämän kristillisyyden ja pakanuuden välillä, koska tämä saa monet takajaloille heti, jos puhutaan jostain kristillisyydestä. Se on jotakin juutalaista tai aavikkouskontoa, mutta pitää nähdä nyt, että ei siihen aikaan vielä Lähi-idässä, siellä oli vielä rodut sekoittumatta ja siellä oli hyvin erilaisia. Onhan sanottu, että Jeesus oli ehkä arjalainen ja hän oli ei täysin vieras siinä ympäristössä, koska ei juutalaiset ollut vielä kokonaan sekoittuneet eikä lähi-itäläistyneet. Siinä mielessä, kun me nykyään tämä lähi-itäläisyys ymmärretään. Mä olen vaihtomaisesti tämän aina jo lapsena ymmärtänyt tämän kristillisyyden tällä tavalla dualistisesti. Ja mulla oli aika järkyttävää sitten kuulla jonkun papin suusta, että tämähän on hienoa vaan kaikki tämmöinen seksi ja muu, että se on Jumalan lahja, sitä pitää nauttia. Ja mä sanoisin, että tämä on nyt juuri sitä kirkonoppia, jolla ei ole tämän Jeesuksen opin kanssa mitään tekemistä, eikä näiden muiden suurten opettajien opin kanssa, jotka näkivät, että tämä liha ja materia, se on vaan sellainen kompastuskivi ihmisellä, että joka jarruttaa sitä ihmisen pyrkimystä johonkin. Ja se näkyy sitten tässä marxilaisessa työväenliikkeessä myös tämmöinen uhriajatus ja messianismi, että ihminen itse ei voi tehdä asioille mitään, että pitää vaan antaa tämän niin kuin kristinusko tai tietty tai tämä kirkonoppi opettaa, että ihminen on minkään arvoinen, että vain armosta tämän Jeesuksen uhrikuoleman kautta hän sitten pelastuu, mutta että hän ei itse voi pelastaa eikä tehdä asioittensa eteen mitään. Ja nyt sitten tämä marxilainen työväenliike opettaa samaa, että ei kannata yrittää mitään, että näin se on, niin kuin Marx sanoi, että tämä kurjistuminen nyt jatkuu ja sen pitää antaa tapahtua, että vain taantumuksellinen on niin tyhmä, että se yrittää jollakin tavalla estää tätä pääomien jatkuvaa kasaantumista ja työväen kurjistumista, että sille ei voi mitään, sitä voi korkeintaan hidastaa, mutta se tulee tapahtumaan. Ja sitä pitäisi, jos on ymmärtänyt Marxinsa oikein, niin käsittääkseni suorastaan kiihdyttää ehkä omallakin toiminnallaan osallistua tähän irstailuun. Että sitten tulee se vallankumous ja se pelastaa kertasuorituksena koko ihmiskunnan. Samalla tavalla kun ajatellaan, että tämä Jeesus nyt on kuollut meidän kaikkien puolesta, sen sijaan, että jokainen ihminen itse lunastaisi itsensä. Joo. Mähän olen puhunut tässä tosiaan niin. Ne, jotka nyt sitten ovat kovasti kristillisyyttä vastaan ja voisi kysyä, että jos ne ovat jotain botanisteja, että minkälaista on se, mehän tiedämme, meillä on käsitys kristillisestä etiikasta suurin piirtein, mitä se on, mutta mitä oli joku botanistinen etiikka, mitenkä botanismissa suhtauduttiin lapsiin, sallittiinko pedofilia ja sallittiinko moniavioisuus. Ja mä oon huomannut, että tällaisetkin, jotka näkevät ehkä itsensä pikemmin pakanoina kuin kristittyinä, niin kuitenkin ovat omaksuneet tämän kristillisen etiikan ja että siinä mielessä voisivat kutsua itsensä lähinnä kristityiksi, koska me emme tästä botanismista mitään tiedä. Tämä on niin pitkä juttu, mä en nyt muista mitä mä olen tässä jo puhunut, ettei vaan tulisi
kahteen kertaan, mutta ehkä se ei ole niin vaarallista, jos jää jotain vaikka sitten välistä poiskin, mutta joo, tämä oli tämän videon ajatus, että saataisiin näistä vipuvartta tähän. Nythän tähän kansallismieliseen liikkeeseen on tullut paljon ihmisiä vaan ihan pinnallisista syistä, että heillä nyt juuri tällä hetkellä menee ehkä huonosti ja he ovat huolissaan siitä, miten heille käy. Ja ei tämä Suomen kansan pelastaminen sinänsä ole tärkeää, että jostain joutuu joku mahdollisuus pelastua jotakin muuta kautta näin yksilöllisesti, niin tätähän on tapahtunut, että esimerkiksi mikä on erityisen katkeraa kansallismielisen miehen kannalta, että joku kansallismielinen nainen löytääkin jonkun ihanan eksoottisen rakastaja ja se on menoa sitten ja hän on löytänyt sen onnensa ja se kestää sitten niin kauan kuin kestää. Ja sitten myös tässä skenen sisässä meillä on, mä ihmettelen sitä, että kun on toimijoita, hyvin näkyviäkin, jotka harjoittavat aivan julkisesti rotulutsaa, ja että millä se enää lepää sitten se heidän kansallismielisyytensä. Mä oon tässä puhunut ennenkin, että se on just tämä samanlaista moraalia kuin jollakin tupakoitsijalla, joka vetää savut. Mieluummin tupakoimattomien osastossa, koska silloin raikkaampi ilma. Siis tämä on tällaista vapaamatkustamista, että mielellään asuu tämmöiset sekarotuset pariskunnat täällä vielä toistaiseksi etnisesti hyvin homogeenisessa Suomessa. He tietävät itsekin, että siitä ei hyvä seuraa, jos tämä yleistyy. Tämä tapa, mitä he harjoittavat. Ja että se on vaan heidän tämmöinen etuoikeutensa, erikoisoikeutensa, että he voivat täällä muuten puhtaassa ilmassa sitten sauhutella. He hyötyvät tästä julkishyödykkeestä nimeltä etninen puhtaus, kuitenkaan itse sitä pitämättä yllä omalla elämäntavallaan, että vielä ei ole tämmöinen usko nousee. Mä uskon, että jos joku jakaisi tällaisen, niin kuin mitä mä tässä yritän välittää, että tuntisi sen, että tämä ei ole oikein, että vaikka se ehkä mukavalta tuntuu, mutta sehän on vastoin koko tätä perusideaa, että tätä etnonationalismia, miksei sanota suoraan rotunationalismia, se on niin ruma. Ja ne, jotka tätä etnonationalismia puhuu, niin mä en oikein tiedä, onko heillä ihan puhtaita jauhoja, että se kuulostaa vähän kauniimmalta tämä sana tietenkin, etnonationalismi, kuin rotunationalismi. Että kaikki semmoinen puhe nationalismista, kansallismielisyydestä, joka ei sitten kuitenkaan olisi rasismia, niin se on ihan höpö juttua. Mihin se identiteetti perustuu. Puhutaan nyt sitten tämmöistä kulttuuri-identiteetistä, mutta mitenkä ne muodostuvat ne kulttuuri-identiteetit, että putoileeko nämä kulttuurit tänne taivaasta. Suomeen on pudonnut yhdenlainen kulttuuri ja muualle on sitten putoutunut toisenlaisia kulttuureita. Eikö se ole pikemminkin ole syntynyt näistä ihmisistä? Ihmiset, se on ihmisten työtä ne kulttuurit. Ja suomalaiset ovat luoneet tämmöisen kulttuurin ja se lepää tämän rodun varassa. Ja ei mitään muuta identiteettiä olla kuin se rotuidentiteetti. Ja siitä seuraa kaikki muu, tämä ylärakenne. Siis tämmöistä jonkinlaista arjalaista uskoa mä tässä nyt yritän perustaa, joka yhdistäisi sitten ja josta saataisiin voimaa ja tämmöistä pitkäjänteisyyttä tähän toimintaan, että se on vaan tämmöistä hetken nautintojen perässä juoksemista ja sitten ollaan taas mielissään, kun on saatu joku pieni helpotus ja tämä tilanne ei ole kuitenkaan mihinkään muuttunut, että
Onko tässä vielä jotakin? Niin tässä ollaan nyt taantumassa tähän Hoppesin kaikkien sotaan, kaikkia vastaan, että tämä divide et impera -periaate toteutetaan niin perusteellisesti. Täällä on kohta vain yksilöitä, jotka kaikki taistelee henkiin jäämistä toisiaan vastaan. Ja mehän ollaan suurella vaivalla rakennettu tämmöinen kansallisvaltio. Eri heimojen välillä on tehty rauha. Ja savolaiset ja hämäläiset enää tappele keskenään. Ja nyt tämä sitten kaikki tämä rikotaan ja hajotetaan ja palataan tämmöiseen täydelliseen nollapisteeseen, että täällä ei ole edes näitä heimoja ehkä, vaan tämmöisiä pelkkiä yksilöitä. Ja kuinka siitä sitten koskaan, siitä on pitkä matka kyllä sitten takaisin tähän tilaan, mihin me on suurin ponnistuksin päästy. Ja meillä ei ole vielä Suomessa ollut semmoista, no se oli kai itsenäisyyttä sitten se ensimmäinen tasavalta, että sitä ennenhän suomalaiset miehet sai juosta ympäri maailmaa venäläisten sodissa ja sitä ennen olivat juosseet ruotsalaisten sodissa. Ja nyt sitten sodan jälkeen taas ollaan palaamassa tämän lyhyen itsenäisyyden jälkeen tähän tilanteeseen, että suomalaisia juoksuttaa nyt taas. Suomalaiset on taas jossain kaukana Suomen rajojen ulkopuolella käymässä jotakin vieraiden kansojen sotia. Mä olisin kyllä motivoitunut vähän aikoinaan 3 kertaa. Hain lykkäystä asepalveluksesta ja mulla jo silloin tuli sitten sellainen uskon puute, että tämä oli niin problemaattista, että mitä tämä maanpuolustus on, että mitä silloin puolustetaan, kun puolustetaan maata. Ja mä olin tuolla keskustorilla tässä pari päivää sitten, siellä oli tämmöinen puolustusvoimien joku näytös, siellä oli panssarivaunuja ja muuta kalustoa tuotu siihen torille ja yleisö oli aika sankasti sitten siellä oli tämmöinen joku joukkojen kuljetusvaunu, sinne pääsi yleisö sisään ja siellä oli sitten semmoinen pyöreä luukku katossa ja sieltä kurkisti sitten 2 tämmöistä mustaa lasta ja siinä taas nousi pintaan tai mieleen tämä kysymys, että mitä puolustetaan nyt tällä kalustolla. Että puolustetaanko jotakin ihmisoikeuksia tai demokratiaa tai jotakin, onko siinä joku arvopohja ja onko suomalaiset miehet valmiit antamaan kaikkensa tämmöisen jonkun hienon abstraktion edestä. Mun on vaikea ymmärtää tätä, että kai armeijaan mennään nyt, kun ei nähdä niin kuin nenää pitemmälle, että siitä nyt tulee ehkä vaikeuksia. Esimerkiksi jos kieltäytyy aseista, niin ei ehkä saa niin hyvin työpaikkaa. Näin on uskottu, että se on hyvää tämmöistä johtajakoulutusta, tuo armeijan käynti ja ehkä myöhemmin tulee palkka-armeija, että se on vain yksi elinkeino. Onko tässä mitään järkeä? Ja nythän sotilaille usein sanotaan, että ei pidä ajatella, että pitää vaan totella, mutta mä ymmärrän sen, että silloin kun on tilanne päällä, niin pitää totella, että ammutaanko me vai eikö me ammuta. Mutta ennen kuin menee armeijaan, niin pitäisi olla jotenkin selvillä, että onko tässä mitään järkeä. Mä olisin nähnyt, että siinä olisi ollut jotakin järkeä, jos olisi puolustettu tätä jotain konkreettista, siis Suomen kansaa, tätä kantakansaa. Mutta olihan se vähän ihmeellistä, että kun mä olin Tukholmassa kesätöissä 79, mä siellä näin ja multa meni viimeinenkin usko mihinkään tämmöiseen
että Suomen kansa nyt pitäisi sitten yhtä, että kun mä näin kuinka siellä musta hurma kaatoi suomalaisia naisia ja näinhän on monelle käynyt asevelvollisuus aikana, että seurustelusuhde on katkennut, kun tyttöystävä ei ole jaksanut odottaa ja kuka on valmis taistelemaan ja uhraamaan kaikensa sen eteen, että jos mä saan nyt sanoa vähän rumasti, että suomalainen nainen saa lentää ja paneksia. Siis mä viittaan tällä nyt tähän, oliko se Erika Jong kirjoitti joskus tämmöisen sensaatiokirjan, että lennä uneksi. Kai se oli jonkinlainen eufemismi ja tarkoitti tätä, että nainen saa tehdä ihan mitä vaan. Ja miesten velvollisuus on sitten turvata näitä vapauksia. Ei tämmöinen toimi, että joillakin on vain vapauksia. Siis musta se olisi hyvä jako tämä, että nainen, sen velvollisuus on synnyttää suomalaisille, siis suomalaisen naisen velvollisuus on synnyttää suomalaiselle miehelle suomalaisia lapsia. Ja suomalaisen miehen velvollisuus on sitten turvata näitä suomalaisia naisia ja lapsia. Se on se työnjako, mutta mitä järkeä tässä Suomen armeijassa sitten on, jos se ei ole Suomen armeija, vaan kyllä tähän pitäisi jollakin tavallaan sitoutua. Ja silloin sodan jälkeen tässä olisi pitänyt tehdä oikein sellainen uskonto, että ja vaalia näitä kaikkia ja muistaa vainajia. Ja nythän tämä on mennyt ihan mahdottomaksi, kun mä olen ollut tuollaisessa sotahistoriallisessa keskusteluryhmässä, niin missä kuplassa mä oon oikein elänyt, kun nyt mä saan kasvoilleni tämän kaiken, että ei ne ymmärrä ollenkaan tuommoista, että täällä kunnioitettaisiin jotakin sellaisia ihmisiä, jotka ovat antaneet henkeensä Suomen puolesta, että syljetään lottapatsaita ja kirjoitetaan jotkut suomalaiset SA-vapaaehtoiset, tämä panttipataljoona, joka oli panttina siitä, että Suomi sitten sai apua Saksasta, jota tarvittiin silloin erityisesti 44 kesällä. Ja siinä on jonkinlainen ristiriita, että ihmiset, joita ei olisi ilman tätä apua syntynytkään, minuakaan ei olisi syntynyt. Mun isäni olisi kuollut kannakselle, jos ei olisi tullut Stukat taivaalle. Siellä oli täydellinen kaos yhdessä vaiheessa ja uskottiin, että tähän nyt kuollaan kaikki. Eli miten tämä ihminen voi yhtä aikaa tuomita tämän niin kuin, että, ja eläytyä sellaiseen historiaan, että olisi pitänyt oikeastaan tapahtua jotenkin toisella tavalla. Saksan ei olisi pitänyt olla niin menestyksekäs sekä Suomen, että mikä olisi taas tarkoittanut sitä, että tätä kriitikkoa ei ole sitten koskaan syntynytkään. Siis tämä on nyt Hamletin kysymys, ollako vai eikö olla? Ja tunnustaa omat esivanhempansa, että se oli ihan oikein, että he jäävät henkiin vai ei. Joo. Tämmöistä asiaa. Pitää saada tämmöinen vipua tähän hommaan. Ja sitä saadaan vaan uskonnosta. Ja semmoista mä oon tässä nyt yrittänyt hahmotella. Mä en ole koskaan nähnyt mitään ristiriitaa tämän oman kristillisyyteni. Toisaalta tämän jonkun kreikkalaisuuden, tämän pakanuuden, antiikin pakanuuden välillä. Toisaalta en myöskään suomalaisen pakanuuden välillä, että ei pitäisi rakentaa riitaa nyt tämmöisistä asioista. Joo, olisiko tuossa nyt vähäksi aikaa?